Missä sä? No en mä näe vaan mitä tapahtuu? Mitä vittu? Mitä? Eiku hällä? Tää on mukaan! Ja sitten älä vielä paina sitä! Mä oon löytänyt vaan ne kuttiplayerit. Ei mitään. Hello! Meikä on Pakpa ja kyllä vain Granny Escape Together, mutta Tämä peli, jota me kuvattiin kuvaajankaan vuosi sitten, sai päivityksen ja tässä voi olla vastakkain. Eli mä voin olla Granny ja jahdata kuvaaja, niin me saadaan kaikki nauraa itkunaurua, kun kuvaaja huutaa kuin pieni porsas. Tääkö tuo semmonen olo, että